lämpimästi tervetuloa seuraamaan. Minä olen lääkäri Ari Miettinen ja puhutaan tänään liikunnasta. Tai tarkensin vielä otsikkoa, puhutaan enemmän voimaharjoittelusta. Koska tämä on näin, että perinteisesti tätä painojen nostelua ei ole missään nimessä nähty terveysliikuntana, vaikka 10 vuotta sitten. Mutta tästä on paljon tullut tiedettä ja nähty myös käytännössä. Tämä voimaharjoittelu on melkein pakollinen kaikille, enkä puhu mistään nuorista terveestä, vaan esimerkiksi vanhuksilla on saatu kaikkein parhaita tuloksia. Ja nimittäin 30 ikävuoden jälkeen, jos ei voimaa treenata, se laskee koko ajan. Meidän lihasmassa alkaa laskua ja se altistaa meidät metaboliselle sairauksille, esimerkiksi aikuistyypin diabetekselle, verenpaineelle ynnä muulle niistä seuraaville. Ei terveyden kannalta aikalla välttämätön. Toki mullakin liikunnalla on väliä. Katsotaan myös esimerkiksi tuommoisen reippaan kävelyn zone 2 tyyppistä aerobista liikunnasta. Silläkin on kyllä etuja. Mutta tietyllä tavalla tämä voimaharjoittelu menee yli muista ihan noiden tutkimustenkin mukaan. Ja esimerkiksi lainuttamisessa voimaharjoittelu näyttää olevan ainakin pitemmissä tutkimuksissa tehokkaampi itse asiassa kuin muut liikunnan muodot tukemaan sitä lainuttamista. Minä itse en todellakaan ole mikään podaari, enemmänkin siellä janaan toisessa päässä liikuntavammainen. Mutta toisaalta olen joutunut voittamaan semmoisia haasteita ja tullut kokemusta sellaista ihan omakohtaisesti, josta voisi olla paljon muillekin hyötyä. Nimittäin kun ihmiset vaikka hankkivat jonkun kuminauhan jumpan joltakin sellaiselta, jolla on jo luontaisesti hyvät takapuolen lihakset ja tekevät sitä ja huomaavat, että ei se oikein tehokkaan. Tai sitten yrittävät opetella näitä liikkeitä katsomalla YouTube-videoita. No se on hyvä, että niitä pitää nimenomaan opetella. Mutta siellä saattaa olla muutamia spesifiä asioita, joita ei voi ohittaa. Pureudutaan niin tänään ja minä kerron, miten niitä voi korjata, ettei käy niin, että tekee kaiken turhaa. Ja minä olen muutenkin seurannut tätä voimaharjoittelualaa paljon. Näytti löytyvän tuolta minun kaapeista. En tiedä, onko minun hankkimia vai lähipiirin hankkimia. Tällaisia podylehtiä myytiin lehtien valtakautena luokkaa 10 vuotta sitten R-kioskistakin paljon. Esimerkiksi tällainen joku Flex-voimailulehti. Ei ehkä ole ihan puhtaana. Kaikki oli hyvin suosittu. Ja samoin noita lisäravinteita, niitä on tullut ja mennyt, mutta muutama niistä on kestänyt ajan testiä ja osoittautunut tehokkaaksi käytännössä ja tutkimuksissa. Katsotaan muutama tehokasta. Meidän hyvä lihaskunto etenkin alaraajoissa on metabolista valuuttaa sairastumista vastaan. Eli kun meillä on hyvin sitä lihasmassaa, niin se estää esimerkiksi aikuistyypin diabeteksen kehittymistä, ja mitä enemmän tulee ikää, sitä suurempi on etu voimaharjoittelijoiden eduksi. Sitten minulla on nuorille miehille myös osio. Nuoret miehet usein haluavat kasvattaa käsivarren lihakset nopeasti, että hauis ja ojentajalihas on niin kuin ne on näkyvät ja se on merkki, että on käynyt salilla, siitä näkyy. No olkoon muille esimerkkinä, että aina kaikki, mikä tähän voimaharjoitteluun liittyy, ei välttämättä ole terveellistä, etenkin jos haetaan sitä maksimaalista suorituskykyä tai lihasten kasvua. Ehkä kaikkein tunnetuin tutkimus voimaharjoittelun hyödyistä julkaistiin vuonna 2022 British Journal Sports Medicines. Laaja review-artikkeli, jossa pistettiin moneen tutkimuksen yhteen tietoja. Ja niissä oli pyritty löytämään vertailukelpoiset ryhmät iän ja sairauksien ynnä muun puolesta ja vertailtiin niitä, jotka tekevät voimaharjoittelua, niihin, jotka eivät
tee. Ja tässä oli valtavat erot. Tämä yllätti vähän kaikkia. Huomattavasti vähemmän verisuonisairauksia, myös syöpäsairauksia, aikuistyypin diabetesta. Ynnä muuta näitä kroonisiakin sairauksia oli paljon vähemmän näillä, jotka harrasti voimaharjoittelua. Tämä kyllä havainto pätee käytäntöön myös. Sen näen nyt pitkään lääkärin työssä, että sellaiset, jotka harrastaa voimaharjoittelua, heillä terveys säilyy parempana. Eli tämä on käytännössä näkyy melkein enemmän. Ja kyllä tässä tietysti, jos katsoo tiettyjä asioita, vaikka nyt kuolleisuutta, kokonaiskuolleisuuskin oli seuranta-aikana voimaharjoittelulla paljon matalampi. Voimaharjoittelusta on suuret hyödyt, mutta minä tykkään katsoa aina, että miten tämä on käytäntöön sovellettavissa. Tässä on käytännössä, eikä nyt tarkoita vanhuksia, tämäkin koskee kaikkia, koko väestöä. Hyvin yleistä ihan nuorillakin on nivelvaivat, erilaiset vireasennot, liikkuvuuden ongelmat. Esimerkiksi tuossa jo esittelyvinoissa toin esille, että ylärajojen osalta olkapäät on meillä hyvin vammautumisalttiit, sinne tulee hyvin helposti kiertäjäkalvosimen repeämää, koska fyysissäkin työssä, ei pelkästään toimistotyössä, me työskennellään hyvin paljon etuosan lihaksilla. Olkapää, etuosa ja rintalihakset, ja ne on työssä, ne tahtoo kiristyä ja vahvistua. Ja olkapäät tulee vähän etuasentoiseksi. Taas takaosan lihaksia, me ei kiipeillä missään puissa, niin meitä takaosan lihaksia sitä ylävartalosta juurikaan käytetä. Niin vaikka tekisi fyysistä työtä, niin tätä joutuu erikseen tekemään. Muuten meille tulee tämä sulannut kynttilä ryhti, eli olkapäät vähän etukenoon, ja samoin kaularanka tulee vähän etukenoon. Tiedätte, mitä tarkoitan, tämä on niin yleinen nykyisin. Kun me seistaan, niin meillähän pitäisi, niin kuin, kun me peukalot ojennetaan kädestä, niin ne pitäisi itse asiassa osoittaa vähän tuonne ulospäin. Se olkapäiden asento olisi oikea, jos oikeassa rotaatiossa. Itse asiassa usein osoittaa sisäänpäin tai ainakin suoraan eteenpäin. Sitten tästä on seurauksena, että meidän olkapää tulee vähän etuasentoiseksi. Se ei ole oikein hyvin siellä kupissaan. Ja siitä tulee se, että sinne tulee ahtaamaan tuonne olkapää ja alkaa se jänne kulumaan ouveksi ja viimein repeää. Ja niin kuin sanoin, tämä on netti täynnä videota, miten korjata olkapääkipu. Semmoista minä en tee. Mutta käytännössä se perustuu tuon olkapään ulkokierron vahvistamiseen. Ja sitä voi aivan hyvin tehdä kuminauhalla tai tuommoisessa laitteessa painopakan kanssa. Tai kyljellään käsipainolla. Yhteistä niillä, että se kannattaa olla hyvin hallittu liike. Hyvin tarkkaan keskityt siihen suorittavaan lihakseen. Ja siinäkin vähitellen sitten, alkuun ei kannata isolla vastuksella lähteä, huomaat itse asiassa, miten heikko se ulkokiertäjä usein meillä on, koska sille ei tule käyttöä. Kannattaa suht pienellä vastuksella lähteä ja kirjata ylös kalenteriin, millä lähtee ja tekee vaikka 18 puolelleen 3 kertaa ja ainakin pari kertaa viikossa. Ja sitten lähtee sitä parantamaan. Ja tulokset kyllä tuosta huomaa. Tässä yksi vinkki, jossa selittää hyvinkin perusteellisesti Atlean X-kanava. Ja siellä sellainen fysioterapeutti Kuruku Jeff Cavaliere. Taatusti tietää kaiken oikeastaan lihasten kasvatuksesta ja nivelongelmistakin hyvin, hyvin laaja käytännön kokemus, ja hänen videoita on katsottu miljoonia. Tuota kannattaa katsoa. Siellä on muuten ehkä 10 miljoonia eniten katsottu alaselkävideo netissä, on tämä kuinka korjata alaselkäkipu. Nimittäin alaselän kipukaan ei läheskään aina johdu, että siellä itse selkärangassa olisi mitään vikaa.
vaan tässä esimerkiksi kerrotaan yhdestä yleisestä, eli se onkin siellä takapuolen lihaksessa, keskimmäisessä takapuolen lihaksessa vika. Se ei stabiloi riittävästi ja väsyy, ja se tulee selkäkipu symmetrinen alaselän kipu tyypillisesti. Se on yksi niistä vioista, jonka voi nopeasti korjata. Tuota kannattaa katsoa, jos alaselkäkipua on, niin kokeilla tuo, toimiiko. Se nimittäin pitäisi ottaa ihan luokkaa ensimmäisellä kerralla. Ja siinä kyllä huomaat sitä tehdessä, että onko kyse siitä vai ei. Se kohta tuntuu huomattavan kipeälle, jos siellä on se nimenomaan gluteus medialiksen lihaksen ongelma. Alaraajien osalta tämä on vielä hiukan monimutkaisempi. Katsotaan sitä tarkemmin. Otetaan tässä esimerkkinä. Löysin tyypin, jolla on kaikki mahdolliset viat. Tähän ei tarvitse olla fysioterapeutti, että tämä viat näkee. Katsokapa jo kävelyä. Jalkaterät huomattavasti ulospäin kävelyssä. Samalla huomaa, että kantapää tuolla pyrkii nousemaan ylös, eli pohkeet on tiukalla. Se on iso ongelma, jos pohjelihas kiristää tai nuo takaosan lihakset kiristää. Siihen takareisi liittyy samaan ketjuun. Koska esimerkiksi akillesjänteen katkeaminen on erittäin yleistä meillä keski-ikäisillä. Samoin takareinen vammat repeämät. Ja jos nyt ajatellaan sitä perinteistä tapaa lähteä kuntosali treenaamaan. Tämäkin tyyppi, tämä ei välttämättä itse tajua mitä ongelmaa tuossa olevan tuossa alaraajien voimaketjussa. Lähtee treenaamaan sillä tavalla, että ottaa sinne jalkaprässinkin, alkaa lisäämään viikko viikolta enemmän painoja. Niin kuin yleensä meidän harjoittelu pitää olla progressiivista. Sen takia puhutaan progressiivista voimaharjoittelusta. Mutta ongelma tässä tulee. Mä voin ihan varmaksi sanoa, että käy niin, jos tämän tyyppi alkaa tekemään niin. Vaikka se jalkaprässin ja maastavedonkin suoritus olisi ihan ok. Hän olisi se opetellut. Jossain vaiheessa käy niin, kun hän siihen vasta lisää. Joko takareista kuuluu päks, yhtäkkiä kovaa kipua. Tai sitten akillesjännehän katkeaa usein sillä tavalla, että esimerkiksi rappusia kävellessä tuntuu, että joku niin kuin potkaisisi kantapää. Kääntyy katsomaan, ei sillä ketään ole. Ja tuosta tarinasta, kun potilas kertoo sen, niin minä tiedän jo ihan ennen kuin ultraäänilaitteen otan, että siinä on mennyt akillesjänne poikki. Ja se on työläs paranneltava. Eli siihen ennaltaestoon pitää panostaa. Aika monen voimaharjoittelu loppunut sitten motivaatio siihen, koska vammoista toipuminen on haasteellista. Tämä tyyppi niin on varmasti taipuvainen siihen, että on niin sanotut tikkujalat. Eli housutkaan ei pysy jalassa, kun ei ole takapuolessa lihaksia. Ja alaraajien lihakset nurkastuu, niin ei tahdo millään saada voimaa. Aloitetaan sitten korjaamaan, mitä tämän tyypin pitää tehdä. Yksi tärkeä alaraajojen kannalta on perusasennot. Esimerkiksi syvä kyykky. Ajatellaanpa vaikka pientä lasta. Se liikkuu kevyesti, katsotte kun lattian leikki. Se menee sujuvasti kyykkyyn ja nousee ylös. Ja toisaalta ikäihmisilläkin ajatellaan maissa tai ennen aikoja, kun ei ollut vessanpönttejä, kyllä ihmisen piti kyykkyyn päästä. Ja se on yleensäkin signaali elimistölle, jos alaraajoista häviää näitä perustoimintoja, vaikka kyykkyasento. Ja se vähän käy niin, että elimistö ei enää lähetä ravintoaineita niin paljon sinne alaraajien lihaksi. Ja toisaalta tämä on kontroversiaali aihe, kun esimerkiksi meillä on polvikipua, niin mehän aletaan välttämään syvää kyykkyä ja meillä saattaa sanoakin, että älä vaan mene syvään kyykkyyn. No,
Probleema tässä, että se saattaa olla noidan kehä painimiseen, kun sieltä se perustoiminto karsiutuu pois. Ja tätä pystyy treenaamaan. Tosiaankaan tämä kaveri, joka meillä oli tuossa esimerkissä, ei olisi pystynyt alun perin olemaan 20 kilon säkki hartioilla 5 minuuttia kyykyssä niin, että kantapäät on kunnolla maassa. Paino kantapäillä. Ei riittänyt edes nilkan taipuvuus. Eli akillesjänteitä piti pohjelijaksi ja piti alkaa venyttämään vähitellen. Ja kyykkyasentoa reenaamaan siten, että alkuun pystyi olemaan luokkaa 20 sekuntia kyykyssä ilman lisäpainoa. Ja sitten sitä vähitellen alettiin vaan kasvattamaan. Ja joka viikko vaikka 10 sekuntia lisää. Ja sitten kun alkoi mennä sinne 5 minuuttiin, sitten alettiin lisäämään painoja hartioille. Ja itse asiassa tämä alkoi onnistumaan, niin kivut väheni. Lisäksi tässä kannattaa hyödyntää kesäsi ainakin avojalo-oloa, tehdä tuota avojaloa tai sitten tällaisia matalapohjakenkiä. Eli tuossa esimerkissä on paksut kengät, se ei ole oikein hyvä. Se vähän automaattisesti on koroke siellä. Kannanpä estää sen, vähentää sen tehoa. Avojalo on ulkona kaikkein paras. Toinen yhtä tärkeä tietää on se, että meillä elimistö ei voimista mitään lihasryhmää yli sen heikoimman lenkin. Alarajoissa etenkin ja kyllä ylärajoissa myös pitää paikkansa. Eli elimistö ei ole niin hölmö, että se tekisi jonkun lihasryhmän niin vahvaksi, että se uhkaisi sitten koko alarajaa, koska siellä joku lihasryhmä ei pysty toimimaan samalla voimatasolla. Eli heikoin lenkki määrää vahvimman. Ja alarajojen osalta se on usein tuo tibialis anterior, joka siis koukistaa nilkkaa. Tämä on tavallaan hyvin vähän meillä käytössä nykyelämässä ja se useimmilla jää heikoimmaksi lenkiksi. Ja sitä on helppo lähteä voimistamaan, sanotaan tipaa käännöksi, tibialis anterior, siitä tulee se tipa. Esimerkiksi kahva kuula ripustetaan jalkaterää. Ja sitten vähitellen niitä toistoja lisätään, tehdään vaikka 8 toistoa ja niitä 3 sarjaa. Ja sitten vaikka pari kertaa viikossa ja vähitellen nostetaan sitä painoa. Ongelma tuli minulla vastaan esimerkiksi, että nuo kahvakuulat, se sopii ihan hyvin jalkaterään, mutta ne tavallaan ne painot kasvaa liian korkeilla harppauksilla. En pystynytkään siirtymään 8 kilon kuulosta kyllä 16 tai 14 kilon kuulaan. Minä ratkaisin sen asian tekemällä tähän erillisen laitteen. Eli tänne pystyy latoamaan painolevyjä. Ja sitten jalkaterä tulee kiinni tähän ja täällä on vielä kantapäähän tämmöinen, että se pitää kantapään varmasti paikallaan. Ja tällä pystyy säätämään sitä vastusta vaikka 200 grammaa kerrallaan viikossa sinne lisää, koska tuo muuten olisi liian iso hyppy. Eli tämmöisen voi helposti tehdä. En näytä liian läheltä, kun kommentit sitten täyttyvät tuosta minun hitsaussaaman laadusta. Ja tuossa tuon liikkeen suoritusta itselleni tuohon laittanut huomiota alas hitaammin, eli se laskuvaihe hitaampi, hyvin tarkka, hallittu ja ylös voi tuoda paino nopeammin. Urheilijat käyttää tätä ponnistusvoiman parantamiseen, esimerkiksi koripalloilijat. Miten kummassa se ponnistusvoima tulee just jalkaterä liikkuu toiseen suuntaan? Tähän liittyy juuri tämä heikoin lenkki-ajatus, eli alarajoissa se heikoin lenkki muista määrää sen vahvemmin. Yksi hyvä esimerkki lääketieteen kuntoutuksen puolella, jos ihminen on toipumassa esimerkiksi säärimurtumasta, niin käytetään näitä tipaa kääntöjä. Mutta jos joku tietää tuolle jonkun oikean nimen, tuo tipaa kääntö, suomennus on minun keksimä, tai eihän se edes suomea ole, niin
kertokaa ihmeessä kommenteissa. Mutta vähän harvemmin käytetty liike vielä valitettavasti, mutta kyllä se alkaa yleistymään. Ihmiset tämän merkityksen alkavat tajuamaan. Pari sanaa polvinivelestä. Polviniveltä myös koskee tämä, että se liikelaajuus olisi sinne saatava. Ja myös se tibialis anterior lihaksen voimistaminen auttaa. Mutta polvinivelessä on sellainen erityinen. Ja tämä on otettu ihan käypähoitosuosituksessa sama, eikä tästä ole mitään mielipide-eroja. Tästä on kaikki yhtä mieltä. Eli sitä, miten elimistö polvinyöltä kohtelee, miten sinne ravinteita vie, riippuu hyvin paljon, missä kunnossa se polven ojentaja lihas on, eli reisilihas. Esimerkiksi nivelrikko polvessa, niin ehdottomasti suositellaan, että sitä etumaista reisilihasta pitää vahvistaa, tai nelipäistä reisilihasta. Ja erityisesti nelipäisessä reisilihaksessa on vielä se sisäosa, niin sanottu pisaralihas. Minäpä näytän sen tuosta. Reisilihaksessa tuo sisempi osa pisaralihakseksi sanotaan, kun sen muoto on tuommoinen pisara. Nimenomaan sen vahvistaminen näyttää olevan elimistölle signaali, että vie lisää aineita polvinivelle. Vahvista polviniveltä. Taas jos käy päinvastoin, että se heikkenee, niin polvinivel heikkenee mukana. Eli jostain syystä tuo reisilihaksen sisäosa on siinä enemmän pelissä. Ja tämän kyllä olen huomannut käytännössä. Ja sitä sisäosaa voi erityisesti kohdistaa sitä reeniä sillä tavalla, että tuolla on esimerkiksi jalkaprässissä teen yhdellä jalalla. Minulla on tuolla kantapään alla luokkaa 4-5 senttiä koroketta. Silloin minä joudun painamaan päkiällä. Silloin kun tuolla päkiällä painatte tuota jalkaprässiä, niin tunnette hyvin, miten se ottaa enemmän tuon reiden lihakseen. Ja tuo on nimenomaan hyvä tehdä ainakin kerran viikossa tuota liikettä, jos on jotakin polvivaivoja. Tällä ei ole mitään erityistä nimeä tälle liikkeelle, mutta kantapää kohotettuna se ottaa enemmän rasitusta sinne reiden sisäosaan. Ja totta kai polven osalta on tärkeää se etureiden kokonaisuudessa, yleensäkin sen etureiden voima. Tätä sanotaan myös siinä polven nivelrikko käypähoitosuosituksessa. Ja siihen se on helppo tavallaan reenattava ainakin tässä laitteessa. Totta kai vapaat painot on tietyllä tavalla tietyssä mielessä parempia ajatellaan, mutta jos ajatellaan, että on kipeä polvi, niin kannattaa alkaa tekemään tämmöisessä laitteessa alkuunsa. Siitä hyvin helposti saa siinä tavallaan hyvää mind muscular connection. Siihen saa hyvän tuntumaan. Jännitä kunnolla sitä reisilihasta, kun nostat sinne yläasentoon ja sitten vähän hitaammin lasket. Ja muista, että se laite menee ihan kokonaan sinne koukkuun. Säädä se laite niin, että tulee mahdollisimman laaja liikelaajuus. Tuosta muuten saan napattua avojalkakengen kuvan. Näilläkin on tässä asiassa merkitystä, eli ulkona avojaloin tai tuommoinen ohut pohja kenkän jalassa, niin saat enemmän sinne tuntopiidiä sinne jalkaan. Semmoiseen, johon jalka on tottunut luontaisesti ja se tukee alarajojen kehitystä. Minulla oli itselleni sitä vikaa, että tulin laittaneeksi varmaan turvakengät aamukuuelta jalkaan ja heti ilta 10 pois. Jäi. Ei ollut oikein hyvä. Se liittyy moneenkin asiaan, asentoon ja tukeviin lihaksiin. Ja osa näkee tätä maadottumisen näkökulmasta. Tuo asia, oivaltaminen itsellä vei asioita paljon eteenpäin. Paljon olin tehnyt töitä, mutta tuo siltä puuttu. Sen ihan viime vuosina opin vasta. Ja sen jälkeen kyllä huomattavasti alarajojen oireet väheni ja pystyy tekemään liikkeitä isommilla painoilla. Ja tuo asennon korjaus helpompaa. Itsellä on
pitkä kokemus tästä kuntosaliharjoittelusta. Seurannut myös ihmisiä, jotka siellä käy. Ja sen vuoden alussa niin kuin perinteisesti sinne ilmaantuu ihmisiä. Minä jo näen sitä heti, ketkä jäävät harrastamaan. Yksi vinkki erityisesti kaikille aloittaville ja kokeneemmillekin. Älä ota liikaa liikkeitä yhteen harjoittelukertaan. Eli 3 liikettä on huomattavasti parempi kuin 30. Myös sen tehon kannalta, mitä saavutetaan. Eli on hyvin tärkeä oivaltaa, että tämä ei liity siihen, että kuinka pitkään siellä on, niin saa enemmän tuloksia. Itse asiassa noissa tutkimuksissa, joihin viittasin, terveysvaikutuksetkin, niissä reini itse asiassa suuri osa oli, jotka harjoitteli voimaharjoittelua 30-60 minuuttia viikossa. Eli aika lyhyitä treenejä. Okei, niin kuin tiedätte, niin minä suosin tätä keto-ruokavaliota ainakin metabolisen terveyden korjauksen yhteydessä. Siinä erityisesti, koska erityisesti alkuun ne lihasten glukageenivarastot on matalat. Ne ei riitä niin pitkään se lihasten glukageeni siellä. Niin pitää huomioida, että reenissä, jos reenaa sitten älyttömän pitkään voimareeniä, käy sillä tavalla, että aletaan syömään omia aminohappoja, tavallaan lihaksia polttamaan energiaksi. Toki hyvällä ruokavaliolla ne yöaikana rakentaa takaisin, mutta se on ihan turhaa. Samaan vaikutuksen saa lyhyemmällä reenillä ja vähemmillä liikkeillä. Ja ne liikkeet, jotka teet, niin opettele ne tekemään kunnolla. Sitten sellainen tehokeino, johon ei tarvitse yhtään salikäyntiä lisää eikä yhtään painoja laittaa lisää ja tekee tuloksia. Kirjaa, mitä teet ylös. Pidä reenipäiväkirjaa. Teet liikkeet, laitat käytyt painot, toistot ja voi laskea vaikka volyymia, siitä reenivolyymia seurata. Tarkoittaa reenivolyymi sitä, että jos vaikka nostaa 100 kilolla maasta vetoa 10 kertaa, niin se reenivolyymi on silloin 10 × 100, eli 1000 kiloa. Ja sitten kaikista liikkeistä ne lasketaan ne volyymit yhteen, ja siitä saa sen kokonaisvolyymi. Siitä saa vähän kuvaa, että miten rankka se on lihaksille ollut se treeni. Ja sitä voi sitten pyrkiä kasvattamaan. Että jos toisessa liikkeessä joutuu vähän ottamaan alaspäin, niin se voi toisessa kompensoida, että pyrkii ainakin samassa pitämään. Mutta tuo kirjaaminen on ehdottoman tärkeä. Se ehkä sellaiselle ei ole väliä, joka on niin edistynyt, että muistaa kaikki liikkeensä ja painonsa. Hän muistaa siis, jos minä tulen kysymään, että paljonko viime viikolla meni maasta vedossa ja montako toistoa ja millä painolla. Hän muistaa ne ulkoa. Siinä tapauksessa aivot on niin orientoitunut siihen reenaamiseen, että ei tarvitse kirjaamista. Ja sitten, jos haluat esimerkiksi voimantuottoa maksimoida, niin käytä jotain tunnettua, tutkittua menetelmää. Vaikka näitä perusliikkeitä, jos alat oikeasti tekemään itsestäsi vahvaa, niin kyllä se esimerkiksi yksi hyvin tutkittu on niistä 5×5. Tarkoittaa, että siinä käytetään näitä perusliikkeitä, maastaveto, soutu, penkki, pystypunnerus, ja ne tehdään vapaalla painolla, tangolla. Ja tehdään aina 5 toistoa, ja se 5×5, siitä tulee se 5×5, vaikka maastavetoa tehdään 5×5. Ja sitten vähitellen sitä nostetaan sitä painoa, vaikka luokkaa 2,5 kiloa pistetään kuhunkin viikossa lisää. Mutta siinä on tärkeää, että ei mennä koko ajan ylöspäin. Välillä siellä tulee 3-4 välein, tulee se deloading. Se on hyvin tärkeä, että pistetäänkin taaksepäin pikkusen sitä. Sen takia, että elimistö ei kehity lihakset niin kuin lineaarisesti ylöspäin. Jos menee koko ajan lineaarisesti ylöspäin vastuksessa, se johtaa vammautumiseen. Eli noudata sitä, mitä reeniohjelmassa sanotaan. Tuo löytyy kyllä
kyllä netistä yleisesti tuo ohjelma, ja itsekin olen sitä videotakin tehnyt. Ai niin, sitten kerro yhdestä spesifimmästä asiasta. Kun tehdään näitä isoja liikkeitä, monen nivelen liikkeitä, maastavetoa, kyykkyä, niin sitä ei tunne sitä yksittäistä suorittavaa lihasta. Mutta sitten kun tehdään vaikka yksinkertaista hauislihasliikettä, niin sinä tunnet sen yksittäisen lihaksen. Siitä on paljon kiistelty, että onko sillä miten hyvin tunnet, miten hyvän kontaktin tavallaan aivoista saat sinne muscle-mind connection. Sitä joskus väitettiin, että sillä ei olekaan väliä. No itse asiassa sillä on väliä, sen huomannut ihan käytännössä. Ja se osittain kuvaa sitä, kuinka hyvin siellä on hermotusta. Meidän lihaksessa, vaikka hauislihaksessa, olisi kyllä sen verran voimaa, että se pystyisi meidän luun katkaisemaan tai jänteen saman tien, jos sitä vaikka sähköllä supistetaan. Eli se hyvin paljon riippuu sitä hermotuksesta. No tässä tämä Jeff Cavaliere on tullut tutuksi, tai hänen mukaansa on nimetty tämän Cavalieren testi, joka kuvaa tuota mind-muscle connection, miten hyvä se on. Laittakaa tuohonkin minulle suomennus perään, minä en sitä osaa näköjään. Helpoin testata ehkä hauislihaksella. Jos omaa hauislihastaan pystyy näin ihan ilman mitään painoja, laittaa käden koukkuun ja jännittää hauislihasta. Jännittää täysin. Jos pystyy jännittämään niin paljon, että siihen tulee ihan kipuu siihen lihakseen. Ja voi tulla tärinäkin. Ja se tarkoittaa, että siellä hermotusta on paljon ja siinä on hyvät mahdollisuudet kasvattaa sitä lihasta. Ja sitä voi testata eri lihaksiin. Tuossa minä testaan esimerkiksi kyynärvarrelihaksiin tuota käden koukistusta, niin tuossa jännittyy nämä kyynärvarrelihakset. No minä tiedän, että minulla kyynärvarrelihaksissa on hyvin jenkua, ja siinä kyllä huomaan hyvin, että minulla supistuu se hyvin voimakkaasti. Sitä voi huvikseen testailla, miten eri lihaksia pystyy jännittämään. Esimerkiksi vaikka pakaralihaksessa minulla ei onnistukaan läheskään niin hyvin. Taas etureidessä onnistuu sujuvasti. Sen kyllä huomaa niissä lihaksissa, joissa saa jännitettyä ihan niin kuin kivuliaksi asti, niin ne lihakset tavallaan kasvaa helposti. Niissä on hyvä hermotus. Mutta toki tämä on tämmöinen spesifimpi asia, joka on ehkä niitä viimeisiä, johon alat perehtymään, että ensin nuo perusasennot ja tuollaiset asiat kuntoon, ennen kuin tuota alat pohtimaan ollenkaan. Mutta lähinnä siltä varalta, jos törmät tuohon nimeen, Cavalieren testi, niin se tarkoittaa tuota. Palautumisesta pari sanaa. Nimittäin se, että meidän lihakset pitää olla edellisestä reinistä suunnilleen palautunut ennen kuin reinaa uudelleen. Jos on esimerkiksi lihakset vielä kipeänä, niin ei se yleensä se uusi reeni mitään hyödytä. Ja koko elimistössä tavallaan, että jos on varsinkin isot lihakset reenattu loppuun, niin ei pysty reenaamaan muutakaan. Tai sitten periaatteessa voisi olla jossain vaiheessa sitten ylireenausta ja ylikunnan paikkakin. Ja se ylikunta ei ole todellakaan hyvä juttu, silloin mä näen kehityksessä alaspäin. Ja yksi testi, jota urheilijat käyttää, on nimittäin nämä puristusvoima, kun tässä tuli maininneeksi. Tämä on hyvä. Silloin kun ihminen on yleisesti niin kuin tuntee olevansa voimissa, on hyvissä voimissa tehdä reeniä, niin sen tuntee oikein ajatuksenakin, että puristusvoima on hyvä. Ja sen voi mitata objektiivisesti. Siihen käytetään semmoinen hyvä, semmoinen vanha ajan vaaka, joka ei ole digitaali. Sillä voi mitata, mitä se sen päivän puristusvoima on sinä aamuna, niin tiedät jo siitä, kuin hyvin siinä salilla menee. No minä itse käytän tämmöistä, alle kympillä saa tämmöisen käsipuristimen 40 kiloa, niin minä tiedän, että silloin kun minun lihakset on hyvin palautuneet, elimistö hyvässä kunnossa, niin mulla ei tee mitään ongelmaa pitää tämä pohjassa. Toki palautumiseen on, sitä on yritetty mitata monella muulla verikokeella ja tällaisella, mutta siihen ei ole oikein löytynyt hyvin, että kyllä se on se yleinen tuntuma pääasiassa. Kyllä sen tunnet
oletko valmis seuraavaan reeniin. Pääasiassa pitää palautua reenien välillä. Muuten yksi oleellista, että on tietynlainen ohjelma. Reenaat säännöllisesti. Jos silloin tällöin käyt kuntosalilla, niin sillä ei saavuttaa oikein tuloksia. Eli se pitää olla kyllä tavallaan suunniteltu ohjelma, jonka mukaan menet. Sillä saa näkyviä tuloksia ja myös terveyshyötyjä. Ja sitten voisi tulla semmoinen ongelma, jos ottaisi itselleen liian tiukka ohjelma. Enemmistö ei toivukaan siinä päivien välillä riittävästi. Se alkaa tulemaan ongelmaksi. Eli se on siinä tärkein. Kyllä se pitää tuntea, että se palautuminen on riittävää. Sitä ohjelmaa pitää keventää, jos palautuminen ei ole riittävää. Yksi, josta minä olen puhunut paljon, on HIIT-treeni. High Intensity Interval Training. Koska tämä on se tehokkain treenimuoto. Eli lyhyimmässä ajassa saavuttaa suurimpia tuloksia. Tästä on kirjoitettu useita bestsellereitä kirjojakin. Eli juuri tämä, että se, että minkälainen stimulus siihen, niin se ei ole välttämättä ajassa pitkä, mutta se on tietynlainen. Ja tämä HIIT-treeniä on myös helppo ollut tutkia. Tämä on tutkittu myös paikallisessa Kuopion yliopistossa ja tuloksia siitä on saatu valtavan hyvin. Ja se erityisesti ottaa, sillä poltetaan sitä keskivartalon rasvaa pois. Se on yksi syy, minkä takia tämä on monien mielitreeni. Saadaan keskivartalon rasvaa pois, maksan rasvottumista pois. Eli tuo viskeraalinen rasva vähenee. Ja tietysti insuliiniresistenssi paranee. Ja veressä riglyt laskee sen merkkinä. Ja totta kai se tehdään alarajojen lihaksilla. Niin alarajojen lihaskunto paranee. Ja yllätys, yllätys, myös aerobinen kunto, siinä on minulla 2 nuolta ylöspäin. Todella paljon vaikuttaa aerobiseen kuntoon. Tästä HIIT-treenistä olen Sarin kanssa tehnyt useita videoitakin. Sitä tehdään käytännössä alaraajojen lihaksilla. Voi tehdä esimerkiksi kyykkynä, tehdä vaikka luokkaa 20 toistoa, sitten pidetään tauko ja tehdään taas 20 toistoa. Näitä kovempia toistosarjoja tehdään 4-8. Ja tämä tehdään alaraajojen lihaksilla, käytetään isoja lihaksia. Ja tätä voi tehdä hyvin monella tavalla. Tuo kyykky on yksi tapa, mutta ihan yhtä hyvin voi sitä tehdä jalkaprässissä. Sitten sitä voi tehdä vaikka kuntopyörälläkin. Se on itse asiassa perinteisen tapa. Poljetaan muutama hyvin tiukka joku, muutama 10 sekuntia, vaikka 30 sekuntia sitten tauko. Tai vaikka jollekin sopii paremmin, noustaan kahvakuulon kanssa seisalle istualta. Jos tuntuu liian helpolla, niin nouse yhdellä jalalla. No sitten, jotta tämä ei mene kokonaan kuntosaliin, urheilun voimaharjoittelun kannattamiseksi. Ehkä se vaatii eniten huomiota, mutta kyllä tällaisella esimerkiksi reippaalla kävelyllä, puhuttaisiin silloin zone 2 aerobista liikunnasta, esimerkiksi minun ikäisellä pulssitaso olisi silloin, jos käyttäisi sykemittaria 100-120. Kyllä. Tällä on myös terveyden kannalta isoja vaikutuksia ja sitä pitäisi tulla 2-3 tuntia viikossa. Minä olen itse mielellään yhdistän tuohon aamulla, kun meidän pitää saada valoa, luonnon valoa. Se pitää vuorokausirytmiä paremmin, niin yleensä aamulla mieluusti lähtee kävelemään. Ja varsinkin sitten, jos on laihdutustavoitteita, niin tämä kannattaa tehdä paastolla. Eli ei ota kuin korkeintaan kofeiinitabletin tai kupin mustaa kahvia ennen sinne lähtiessä. Kofeiini muuten auttaa vähentämään esimerkiksi rasvamassaa. Ja niin, tähän hyvää. Itselle pelkkä kävely tuntuu vähän tylsälle ja jotenkin vähän liiankin helpolla. Niin on painoliivi hyvä apu.
Ja siinä saa pikkusen tiukemmaksi sitä rasitusta ja se syketaso pysyy sitten helpommin siellä tavoitteissa. Mutta kun painoliiviä aloitat, niin muista, että useimmilla, jos se aloittaa liian kovalla, niin tulee alaselkä kipu. Ja se muuten liittyy siihen mekanismiin, jonka tuolla kerroin siinä Seth Cavalierin videossa. Eli meidän keskimmäinen pakaralihas joutuu pitämään sitten sitä ryhtiä yllä isompaa painoa vastaan ja rasittuu liikaa ja tulee sitten alaselkä kipu. Mutta painoliivi on hyvä, kun vaan aloitat sen kevyelle ja lisäät sitten kunnon mukaan. Ja samalla myös kun painoliiviä käytetään, saadaan myös luihin isompaa kuormitusta. Saadaan luut paremmin vahvistumaan. Lisäksi on muutamia lisäravinteita, joista ehdottomasti on hyötyä. Ainakin tuossa voimaharjoittelussa. No niin, herra voimaharjoittelija. Kuntosalilla ei varmaan pysty tosiaan sormusta pitämään sormessa, mutta mitä sanot, jos töissä ollessa laitettaisiin? Unohtu taas. Kuntosalilla ei voi käyttää oikein sormusta. Niin. Okei, kiitos kulta. No niin, sitten asiaa. Tänään pääpaino on tulla reenin puolella. Sen reenin pitää olla voimaharjoittelun tietynlaista, että sitä tulee hyötyä. Ja kyllä sitä tietyt. Katsotaan nuo tärkeimmät ravintolisät ja yleensä tuo proteiinin saanti, se on vähän sellainen kiistelty, ainakin somessa heti kun proteiini mantaa, niin siellä joku vetää heti munuaisvaurio. Näin lääkärin työpäivässä, niin siinä varmaan yhteen työpäivään mahtuu 5 potilasta, joilla on diabeteksen aiheuttama munuaisvaurio. Mutta 20 vuoteen en ole nähnyt yhtään, joka olisi johtunut proteiinin syönnistä. Että ihmeellisiä myyttejä asioissa. Tai tietää, mihin se johtaa juurensa. Tähän varmaan, kun jos ihmisellä on sitten vaikea munuaisvajaatoiminta, niin tätä proteiinia ja fosforin saantia joutuu huomioimaan tietyllä tavalla. Tästä on enemmänkin päinvastoin käytännön kokemusta ja tutkimusta, että runsaampi proteiinisaanti on hyvä myös kehon koostumuksen kannalta. Etenkin itse asiassa naisilla. Kun vertailtiin esimerkiksi ryhmiä varsin pienellä proteiinisaannilla 0,8 grammaa kiloa per vuorokaus ja toinen oli tuplat 1,6 grammaa kiloa per vuorokaus. Ja katsottiin vuosi ilman mitään muita muutoksia. Niin tämä korkeamman proteiiniryhmä, niin totta kai odotetusti heillä oli vähän enemmän lihasmassaa, mutta lisäksi heillä oli vähemmän rasvaa. Eli kehon koostumus parani runsaammalla proteiinin saannilla. Ja tästä on tehty useampiakin töitä, eli kyllä se edelleen se kuitenkin se perusta, että proteiinisaanti on oleellista. Ja ehkä jos ajatellaan yleisesti maailman kuntosaleilla kasvatettua lihasmassaa, niin kyllä sitä suuri osa on ylivoimaisesti tehty heraproteiinilla. Heraproteiini on ehkä jotenkin muutenkin sellainen enemmän anabolinen kudoksia kasvattava huonone ja hyvin puolineen. Tästähän on puhuttu, että nämä rasvattomat maitotuotteet voisi sitten kasvattaa enemmän rasvaa, varsinkin jos siellä kuntosalilla ei käy. Että siinä on haittansa hyötynsä, mutta joka tapauksessa proteiinisaanti pitää olla riittävä. Siitä ei päästä yli. Sellainen lisäravine, joka on kyllä kestänyt ajan testiä, on kreatiini. Ja sitä yleisin annos, jota käytetään, on luokkaa 5 grammaa. Ja käytännössä kaikki aktiivisesti esimerkiksi kuntosalia harrastavat melkein sitä käyttää. Ja itsekin olen käyttänyt vuosia. Ja nimenomaan tuolla kreatiinin monohydraattimuodolla on myös tutkimuksissa saatu nämä hyödyt sillä edullisimmalla. Tällä hetkellä näyttää olevan vielä alle 10 purkki, mutta maailmassa näyttää olevan kallistumassa. Ilmeisesti kulutus lisääntyy ja raaka-aineet on kallistunut. Että nyt kannattaa käydä jemmaa ostamassa. Nimittäin
sillä ei pelkästään saada lihaksi hyötyä. Lihaksiin sillä on todistettu hyöty, mutta näyttää olevan myös aivoihin hyötyä. Jopa tutkimuksessa viitteitä siihen suuntaan vahvasti, että estäisi näitä aivojen degeneratiivisia sairauksia, esimerkiksi Alzheimerin tautia. Ja saattaisi esimerkiksi masennusta lievittää. Ja kognitiivisen suorituskyvyn kannalta siitä on havaittu hyötyä etenkin sellaista nopeaa ajattelua vaativiin asioihin. Ja myös tähän työmuistiin, tähän lyhytkestoiseen muistiin, jota käytetään tässä joka päivässä toiminnassa, näyttäisi, että niihin aivoissa on kreatiinilla hyötyä, eli aivot tykkäävät tuosta aineesta. No sitten ei voi olla joku niin hyvä, ettei siitä olisi jotakin haittojakin. No kyllä mahavaivoja isolla annoksella tulee ja toki sitä voi tietysti sitä annosta vähän sitten pienentää, että jotkut käyttää vaikka parin gramman annosta siitäkin tulee jo hyöty. Ehkä semmoinen yleisin annostelukuvio, jota kuuluu on, että 10 kiloa kohti rasvatonta kehon painokiloa kohti käytetään 1 gramma. Niin siitä nyt sen verran, että isompi ihminen käyttää vähän enemmän ja jos on hyvin pieni koko, niin sitten ei tarvitse noin paljon. Niin se siihen lihasmassa suhteessa tuota annostelua usein katsotaan. Sitten isolla annoksilla se voi aiheuttaa myös turvotuksia. Se on käytännössäkin nähty, osa on sille jotenkin herkkiä. Ja sitten sellainen, joka tuohon aina tunnutaan yhdistävää, on tämä miesten hiusten lähtö. Mutta sitten kun sitä seurasi, että mihin tämä asia liittyy, niin se, mistä se on saanut alkunsa. Niin se on saanut semmoista tutkimuksista, jossa urheilijat, jotka tämä käytti, niin heillä oli korkeampi dihydrotestosteronipitoisuus. Eli se on tämmöinen sivutuote testosteronin kanssa. Ja kreatiinin käyttö näytti lisäävän tätä DHT:tä, dihydrotestosteronia. Ja tiedetään, että tämä dihydrotestosteroni lisää kaljuntumista. Mutta probleema, kun tuota yritti kaivaa muualta, se ei oikein muissa tutkimuksissa, että tämä ei löytynytkään. Ei oikein tiedetä, että pitääkö se paikkansa vai ei. Mutta joka tapauksessa kreatiini pääsääntöisesti on varsin hyvä aine kyllä ja kannattaa käydä varastoon ostamassa. Toinen harkittava on, varsinkin jos jotakin crossfittiä harrastaa, niin sitruniinimalaatti. Sitä suunnilleen samantyyppisellä annoksella käytetään, tai voi riittää pienempikin annos 2 grammaa. Ja se liittyy siihen, että tai muutamankin asiaan. Esimerkiksi se lisää lihasten arginiinitasoja ja se tiedetään olevan kytköksissä siihen, että lihaksissa tulee kasvua herkemmin. Ja sitten ehkä tärkeämpi vielä, se liittyy verisuonituksen lisääntymiseen. Lisää typpioksidia, laajentaa verisuonia ja kudoksiin tulee verisuonia helpommin sitä myötä, hyödyttää helpommin lihaskasvua. No taas, kun on tehoavaa aine kyseessä, niin kyllä sille haittojakin löytyy. Nimittäin jos huuliherpeksestä kärsit toistuvasta huuliherpeksestä, niin tuohon arginiin lisää voi liittyä se ongelma, että se huuliherpes alkaa tulemaan tiheämmin. Eli älä käytä sitruunimalattia, jos kärsit toistuvista huuliherpeksistä. No sitten sellainen lisäravine, josta mahdollisesti on hyötyä, on tuo Essential Amino Acids, EAA. Myydään yleisesti joka City Marketissa ja Prismassa kyllä. Se on näitä aminohappoja, joita elimistö ei voi itse valmistaa, eli niitä on tultava ulkopuolelta. Niitä on se 9 kappaletta.
No, tästä voi olla, tai todennäköisesti on hyötyä, varsinkin jos se proteiinin saanti muuten olisi vajaalla. Silloin ainakin tuosta todennäköisesti on hyötyä. Ja kyllä sitä tutkimustietoakin jonkun verran on, että jonkunlaista apua saatu esimerkiksi lihasvoiman kasvussa, kun on vaikka voimatreeni yhteydessä käytetty. No sitä myyty sellaista versiota, joka sisältää kolmea niistä BCAA, Branched Chain Amino Acids. Se on yleinen lyhenne, jota näet jossain salijuomissa. Kannattaa muistaa, että tuo EAA sisältää kaikkia niistä. Eli se on parempi. Jos näitä haaraketjuisiin liittyy semmoinen teoreettinen etu, näitä haaraketjuisia on valiini, leusiini ja isoleusiini. No siellä se leusiini on semmoinen, jolla on erityisasema. Lihaksia, kun elimistössä rakennetaan. Puhutaan leusiinikynnyksestä, kun sitä leusiiniaminohappoa on tullut elimistöön tietty määrä, silloin elimistö käynnistää lihassynteesin. Ja siihen perustuen tuolla on merkitystä. Mutta toki jos ravinto sisältää muuten hyvin proteiinin lähteitä, ja niin kuin tiedätte, niin itse olen ketoruokavalion suosija, ainakin jos ollaan korjaamassa metabolista terveyttä, niin silloinhan siinä ruokavaliossa on kyllä riittävästi nimenomaan proteiinia, on lihaa, kalaa, kanaa. Ja nimenomaan pitäisi olla prosessoimattomassa muodossa. Ehdottomasti kannatetaan näitä prosessoimattomia muotoja. Kalapuikko ei ole todellakaan yhdenveroinen ruoka kuin kalaa. Vaikka virallisen ravitsemussuosituksen mukaan ne on yhtäläisiä proteiinilähteitä. Eli pyritään syömään prosessoimattomia, mahdollisimman semmoisessa alkuperäisessä muodossa olevia proteiinilähteitä riittävästi. Sitten yksi asia, joka vaatii erityishuomiota, on tuo suolatasapaino, elektrolyytit. Näitähän myydään, näitä valmisteita, elektrolyyttivalmisteita ja muitakin suoritusta parantavia, joissa pääaineosana on itse asiassa natriumsuola, kun luet sitä tuotesisältöä. Kyllä natrium on lihassupistukselle tärkeä, mutta siitä ei välttämättä tai ei läheskään kaikille hyötyä. Sellaisille ihmisille, jotka hikoaa paljon ja on runsas suola, ei sekään pelkkä hikoaminen, mutta jos hikoaa paljon suolaa, eli tulee semmoisia, siitä merkkinä, että tulee sellaisia valkeita raitoja reenivaatteisiin, niin se kertoo, että silloin hikoat paljon suolaa ja voit hyötyä näistä elektrolyyttilisistä. Urheilijoillahan käytetään jopa semmoisia tarramittareita, josta nähdään, että paljonko hiki sisältää natriumia ja sen mukaan sitä. Ja muutenkin tuo kannattaa tietää, verikokeissa onneksi yleisemmin katsotaan noita natriumin ja kaaliumin määrää, suolojen määrää. Ja jos se oma natrium on ennestään siellä yläkantissa, se ei saisi mennä missään nimessä yli 142. Se on huono juttu. Silloin ei ainakaan suolaa lisää, ja vielä enemmän siihen vaikuttaa itse asiassa juominen. Jos natrium on 142 tai yli, niin silloin juot ihan liian vähän. Silloin nesteyden saantia pitäisi lisätä. Taas sitten, jos se on sillä toisessa päässä, niin pitää huomioida sitä, että ehkä saattaakin tarvita sitä lisää sitä suolaa, ja eikä ehkä niin paljon nesteitä. Ja tämän kaaliumin suhteen tämä on haastava, tai tässä on iso sudenkuoppa. Jos menee labraan ja mittauttaa kaaliminsa, okei, se on siellä alakantissa. Sitten helppo ratkaisu on, että menee apteekkiin ja ostaa kaaliumtabletti ja alkaa syömään kaaliumia. Ja voikin käydä niin, että sitten olo menee entistä huonommaksi, ei jaksa mitään. Tämä johtuu nimittäin siitä, että aika usein
Se, että kaalium on matalalla, johtuu itse asiassa siitä, että elimistössä on liian vähän magnesiumia. Ja elimistö on laskenut tarkoituksella sen kaaliumpitoisuuden, että pystyy elintärkeän solun sisäisen varauksen pitämään oikeana. Sähkövaraus pitää pysyä tasapainossa. Ja silloin tietenkin sitä pitää lähteä korjaamaan sitä perussyytä. Niin kuin olen puhunutkin, tuo magnesiumivajaus on meillä hyvin yleistä ja käytännössä kyllä kaikkien voimaharjoittelun tai oikeastaan kaikkien pitäisi magnesiumia purkista syödä. Sitä meidän ruokavaliossa on ihan liian vähän. No toki sitten minä en tähän kaikkia luetellut lisäravinteita, joita kannattaa käyttää, vaikka joku kalamaksaöljy, että saadaan riittävästi niitä pitkiä omega-3-rasvoja ja tietenkin D-vitamiini. Ja miehillä ehkä sinkki tästä yhteydessä hyvä mainita, koska se estää sen testosteronin muuntumista sinne estrogeenin muotoon. Tai sinkin vajaus aiheuttaa siinä ongelmia, että testosteroni ei pysy oikeassa muodossa. No sitten monia muita tämmöisiä pieniä kikkoja, jotka kuureina voivat hyödyttää, mutta elimistö kompensoi. Esimerkiksi vaikka Ceylon kaneli. Pitää olla nimenomaan tämä Ceylon kaneli, ettei se ole liikaa kumariinia, jos päivittäin käyttää. Siitä on tutkimuksia joskus esitteli, että jos tätä käyttää tämmöisen pienen mittalusikallisen päivittäin, niin luokkaa muutamassa kuukaudessa vertailuryhmään nähden lihasmäärä kasvoi ja rasvan määrä aleni. Mutta veikkaanpa tässäkin, että tässä pitemmän päälle se hyöty ei niinku enää siitä kumuloidu, että ehkä tuommoinen kuuriluontainen kaneelikuuri metabolisen terveyden parantamiseen. Eli ehdottomasti kuitenkin sillä itse voimaharjoittelulla on se suurempi merkitys kuin näillä lisäravinteilla. Ja tuo suolatasapaino on siellä se oleellinen noissa myös, että kannattaa käydä herkästi ne katsomassa, että mitä ne omat veren natriumit ja kaaliumit ovat olleet, ennen kuin alkaa hirveän paljon juomisia ja suolan käyttäjä muuttamaan. Silloin jos esimerkiksi natrium on jo ennestään korkea, niin tuskinpa saat mitään ainakaan hyötyä sillä, että vedät valmisteita, joissa on runsaasti natriumia. Lupasin kertoa, miten saa nopeasti käsivarren lihakset, isot haavislihakset ja ojentajat näkyvät lihakset. Monet nuoret miehet haluaa ainakin sellaista salilla kävijät, että näkee, että on salilla käyty. No, tämä on enemmän esimerkki siitä, että välttämättä se maksimaalinen lihaskasvatus ei ole aina sama kuin terveellisyys. Että olkoon muille vaikka enemmän hupiosuutena. Mutta käsivarsien lihakset tottelee vähän eri sääntöjä. Nimittäin käsivarsissa niitä lihasten kasvua hyvin paljon rajoittaa tai lisää se faskia ympärillä. Siellä on semmoinen tiivis lihaskalvo. Jos tämä lihaskalvo saadaan venytettyä, niin se lihas täyttää sen tilaa ja kasvaa. Tämä muissa lihaksissa ainakaan ei pidä sillä tavalla paikkaansa. Mutta käsivarren lihaksissa on tällainen jännä, että voit kokeilla, jos olet perusterve nuori eikä mitään sairauksia, silloin tällä ei ihmeitä sivuvaikutuksia pitäisi olla, eikä tarvita mitään laittomuuksia. Siihen käytetään lisäravinteena sellaisia, jotta sinne lihakseen saadaan mahdollisimman paljon nisten lisää. Tuohon kreatiiniin liittyy, että se sitoo nistettä myös lihassolun sisään. Hyödynnetään sitä, käytetään kreatiinia tupla-annoksella pari teelusikkaa päivässä ainakin tämän kuuri aikana. Sitten sitruunimalaatti lisää niitä verisuonia, verisuonitusta. Sitä käytetään tupla-annoksella pari teelusikkaa päivässä. No sitten heraproteiini. Näistä eri proteiinimuodosta kiistellään, mutta kyllä se heraproteiini on se anabolisin muoto, tai sillä ainakin eniten salilla kävijöiden lihaksia kasvatettu.
Sitä otetaan ihan reilusti 3 semmoista mitallista. Sehän on joku 30 grammaa yleensä mitallinen, niin otetaan niitä 3 päivässä 90 grammaa heraproteiinia. Ja sitten meillä varmistetaan sitä leusiinia varmasti riittävän korkealle ja muita essentiaalisia aminohappoja, eli EAA:ta otetaan ruokalusikallinen päivässä. Yleensä riittää vähempi, mutta tämän kuuriajan, jos tämä vaikka ajatellaan 2 kuukautta kestoksi. No sitten se salainen aineosa, tai ei niinkään salainen, koska tästä on kaupallisia versioita, PFR, siteet, blood flow restriction. Eli ne tulee tänne olkavarsien yläosaan, ja ne estää niin kuin laskimoa paluuta. Nostaa tietysti kädessä laskimopaine nousee, lihasaitiopaine nousee, kun sitä laskimopaluuta estetään. Ja mä en tietenkään saa olla liian tiukalla, että valtimoita kiertoa estäisi. Silloin se ei ole liian tiukalla, jos sinne kevyesti sormi menee alle, että ei tule mitään vaaraa siinä suhteessa. Ja näitä ei tarvitse välttämättä ostaa itse noita siteitä. Näitä saa askartelukaupasta, saa tämmöistä kuminauhaa esimerkiksi, jossa on niin kuin reijät valmiina. Ja tänne tulee tällaiset napit ja sen saa säädettyäkin sitten sopivalle. Tämä saisi olla vähän leveämpi. Luokkaa 2 senttiä leveä on ehkä semmoinen optimi. Sitten siinä käytetään 2 treeniä viikossa, muutaman päivän väliä. Ja ensimmäinen treeni on venyttäviä liikkeitä, hauislihaksia ja ojentajia. Voi siinä vähän muutakin tehdä, mutta se on siinä se pääasia. Eli muuten tutkimuksissakin on nähty, että sillä venyttävällä treenillä saa 1,5-kertaisesti lihaskasvua verrattuna muihin treenitapoihin. Niin siinä saadaan ensimmäisessä treenissä on tarkoitus, että sinne kapseliin mahdollisimman paljon venytyssuunnassa, pituussuunnassa venytystä. Ja sitten toinen, oikeastaan tämä, josta hirvittää ja puhua ääneen, tämä pumppitreeni, tehdään sillä tavalla, että jo edeltävästi, edellisenä päivänä ainakin, ja otetaan reilusti syömisiä, juomisia ja suolaa niin, että suussa narskuu. Totta kai se suolakin lisää nesteen määrää myös sinne lihaksen sisään, toki monen muunkin paikka, jos sitä pitemmin jatkaa. Mutta kohdistetaan se tuohon pumppitreeniin nuo lisät. Ja siinä pumppitreenissä on oleellista, että on nämä siteet käytössä. Ja katsotaan niitä liikkeitä niissä venyttävissä. Esimerkiksi silloin sitä hyödyntää venyttävää, kun lihas menee, joka menee esimerkiksi hauislihassa, menee osittain ainakin 2 nivelen yli sekä kyynäriveltä että olkaniveltä. Silloin mahdollisimman paljon venyttävää saadaan, kun tuolta takaa vedetään. Tuossa minä käytän taljaa. Molemmissa käsissä taljat tuolta takaa. Tuo voisi olla jonkunlainen herkulesliikkeen muunnos tuolla alhaalla. Silloin saa ihan maksimaalisen venytyksen. Ja sitä tehdessä niin keskitytään nimenomaan sinne venytysvaiheeseen. Tehdään se vähän hitaammin. Silloin kun se venytys alkaa olemaan kunnollinen. Ja semmoisella painolla, että jaksat luokkaa 8-10 toistoa tehdä ja nimenomaan teet tarkasti ne toistot. Ja luokkaa 3 sarjaa. Ojentajat. Ja se ojentaja saadaan venymään silloin, kun kädet on tuolla takana. Ikään kuin heitettäisiin rantapalloa. Sieltä nostellaan. Ja samalla tavalla paino valitaan, että jaksat tehdä jotain 8-10. Ja tuo venyttävä vaihe, silloin kädet alhaalla, niin se nimenomaan hitaasti. Tuossa minusta menee mallissa vähän liian nopeasti, eli enemmän keskittymistä sinne venytyskohtaan. Ja sitten voisi tehdä vielä uudelleen se hauiksen venyttävä ja vielä kertaalleen tämän. Ja voisi sinne jotakin muutakin, esimerkiksi suoralla tangolla hauiskäännöt vielä tämän treenin loppuun. Mutta tämä reeni ei tarvitse olla erityisen pitkä, tämä venyttävä reeni. No sitten se pumppitreeni.
siinä on oleellista itse asiassa reinin pitkä kesto. Siinä käytetään näitä siteitä. Silloin sillä laskimopaine kasvaa ja tulet kyllä huomaamaan siitä jo laskimot nousee pintaan, suonet pullottaa käsivarsissa jo reini aikana. Ja myös sinne lihasaitioon se paine kasvaa, se laajentaa, venyttää sitä lihasaitiota. Ja tämä reini saisi olla kestoluokkaa 2 tuntia. Tehdään erilaisia hauisia ojenteja, liikkeitä. Niin silloin saadaan maksimaalinen venytys sinne lihaskapseliin. Oikein sen ajan yli ei enää sitten kyllä jaksa. Ja sitten jos hyvin pitkä reeni tekisi, niin voisi olla jopa rapromyelysiriski. Siitä puhuinkin yhdessä videossa, kerroin miten voi käydä. No tosi minä olen liian vanha tommoseen muutenkin. Niin munuaisarvot nousivat ja verenpainekin tahtoi vähän päästä ylös. Eli siihen pieniä riskejä liittyy. Varsinkin jos nuo siteet olisi liian kireällä ja se reeni ylipitkä. Hyvä tuntea tuo rapromyelysiriski. Pääasiassa se tulee alaraja lihaksi. Jos jotain hullun pitkää jalkareeniä yrittää tehdä, niin siitä se voi olla seurauksena rapromyelyysi. Silloin lihakset menee ihan kosketusaraksi ja tulee yleisoireita. Vointi on kaikki puoli huono. Ja se ei ole mitenkään vaaraton asia se. Eikä missään nimessä vie kehitystä eteenpäin, vaan se aina vie kehitystä taaksepäin, myös lihasten osalta. Eli jollain tavalla järki päässä kuitenkin näitä tehdessä. Ja ihan kaikkea ei välttämättä kannata kokeilla, mitä netistä kuulee. Kiitoksia, moikka!